on nyt aloittamaan tämä kamppailu. Ulström voittaa ensimmäisen aloituksen Kopeikin. Ohtamaa katkaisee välittömästi Larsen. Aaltonen viime viikolla Jokerit iski ensimmäisellä minuutilla avausmaalin. Sibiri Verkkoon. Nyt pyöri Sallinen. Rekin. Minuutti 10 vielä. Ignatovicin rangaistusta jäljellä. Sallinen. Lajunen saa pidettyä kiekon hyökkäysalueen. Sallinen. Hyvä poikki tossa, että Kosun. Taitavat harautukset. Kiekko jää siellä maalin eteen pyörimään ja siellä on. Jokerit siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Ja maalin tekijänä on Brandon Kosun. Nautiskelee ja iskee Jokerit 1-0 johtoon. Maali on Brandon Kosunille. Harjoituspelien toinen osuma. Joo, siinä Kosun yrittää syöttää ja kiekko jää kuitenkin itselle vielä ja pääsee vähän niin kuin varkaa siitä lyömään sitä tyhjiä. Mailoja ei kuitenkaan löydy. Aaltonen Huhtala. Huhtala jätti taaksepäin Ulimpille. Ulimp potkulauta ja kiekko haltuun. Ulimp, jota kyllä tuo kiekko tottelee todella näyttävästi. Ulimp. Viivaan Ohtamaa. Siinä olisi ollut paikka laukoakin. Aaltonen. Aaltonen astuttelee laukaus, lähtee ja se on siellä. Jokerit siirtyy ottelussa 2-0 johtoon. Ja onko siitä Tommi Huhtala, joka ohjaa kiekon siitä maalin edestä sisään. Juha-Matti Aaltonen toimittaa kiekkoa maalille ja sinne siellä helähtää. Ja se siltä vähän näyttää, että Tommi Huhtala olisi maalin tekijä. Mutta jäädään odottamaan vielä kenttäkuulutus. Maestro Peter Rekin ottaa kiekon haltuun. Rekin. Hyvä syöttö sinne Haakmanille. Haakman. Rekin. Lajunen. Toimittaa kiekkoa maalle. Siihen tulee irtokiekko. Rekin ei pääse kiekkoon käsiksi. Lajunen rauhoittaa jälleen. Hyvin pyöri Jokerin ylivoima. Sallinen. Siihen tulee kontti Salliselle ja Jere Sallinen painaa kiekko häkkiin. Ja Jokerit siirtyy ottelussa 3-0 johtoon. Ylivoimalla jälleen kerran ylivoimamaali. Ja komea sellainen. Jokerit käyttää 5-3 ylivoimansa tehokkaasti. Ja Jere Sallinen nakuttaa harjoituspelien toisen osumansa. Jere Sallinen kyyristyy Jokerin hyökkäistä aloitukseen. Ole Gubinia vastaan Sallinen, joka viimeisteli Jokerin kolmannen maalin. Ohtamaa Mikas Haakman. Ohtamaa. Nyt on siinä paikka sitten Monjalla Monia. Ei pääse laukomaan. Nyt lähtee Monia kutia. Sinne painuu komeasti oikeaan ylänurkkaan. Ja Sipir kaventaa tämän kamppailun 3-1. Maalintekijänä viime kauden Sipirin viidenneksi tehokkain hyökkääjä. Ja viidenneksi tehokkain pelimies ylipäätään. Dimitri Monia, 26-vuotias. Moskovan Jetteskoa kasvatti marraskuussa. Harjoitusottelussa sitten ennen kautta joukkoja kohtasivat täällä Trio-areenalla ja silloin Jokerit hävisi ottelun, mutta nyt Jormakka pelaa siihen Salliselle paikan ja Sallinen lataa kiekon häkkiin ja Jokerit siirtyy ottelussa 4-1 johtoon. Maalintekijänä toistamiseen tänään Jere Sallinen ja Pekka Jormakalta ilmiömäinen esityö tähän maaliin. Joo, siinä sattuu Aleksejeville Sipirin pakille pikku arviointivirhe, että arvioitu on päätypompun tuolta täysin väärin ja oliko siinä kenttämiehen erikoista kenties kyse jostain saumasta, saattoi pompatakin vähän. Misharin hakemaan kiekkoa maalin takaa. Moskovan ZSK:sta Sibir paitaan ja vuonna 2006 siis. Nyt on Uuströmin paikka ja siinä tulee sitten toinen kenttämiehen erikoinen ja sen käyttää hyväkseen ruotsalaisyökkäjä David Uuström ja kaventaa tämän kamppailun 4-2. No joo, oli aika erikoinen pomppu kyllä, että tuli ihan suoraan tuolta maalin takaa, eikä edes kulmasta, että Uuston pääsee siitä. Misharin viereen Vladimir Rothille, Roth eteenpäin, Safjarov, David Uuström, hyvä syöttö siihen Kopeikinille ja sitten siirtyy maalikin jo pois paikoiltaan. Siinä oli David Uuströmiltä, no ehkä vähän vahingossa se kiekko siihen tulee Kopeikinille, mutta Sibir Novosibirsk, joka viime kaudella siis oli konferenssifinaaleissa. Safjarov, David Uuström kokeilee pienestä kulmasta. Vladimir Roth. Siihen Monjalle, Monja. Hänellä on vielä nälkää. Hän on okei, sieltä Kopeikinille, joka pääsee kokeilemaan. Siitä on Monjalla paikka. Jokerit selviää. Jokerit taistelee tämän lopunkin erinomaisesti.
Vladimir Rotte. Nyt on Jokerit vähän pinteessä tähän loppuun, mutta Summeri pelastaa Jokerit ja Jokerit nappaa kauden toisen harjoitusottelun voitonsa Sibir Novosibirskistä maaleihin 4-2.